Montako minuuttia tää sun kortti kestää? Hei sillä lailla, että vaikka kuin paljon. Mennään, mä otan videolle sitä. Joo. Mutta jos on se päällimmä, koska mun mielestä mulla oli sellainen ajatus kanssa, kun tää oli näin, niin tästä oli hyvä kääntää. Joo. Niin. Ja se käy siis se kääntäminen sillä, hei, haloo, kääntäkää. Sä käännät sen käden päälle, eli ei se voi olla siinä. Kyllä se saa olla sun polves vieressä, mutta no joo, ihan. No siinä on nyt tää viettääkin sinne päin. Ei. Ei nyt se on eri päin kuin äsken. Niin. No niin. Mutta eihän sen tarvi olla tässä päällä sen jalan. Sehän voi olla sinne niinku. Niin, siis tänne. Niin justiinsa. Periaatteessa se voisi olla täällä näin, että se tukee sitten sitä asentoa. No nyt se Nyt se on tukevampi kyllä ja toi niinku hengitystiealue näyttäisi niinku olevan tommonen kotoväenmieleisemän näköinen. Joo. Okei. Nyt se on aika hyvin itse asiassa, että toi hengitys kulkee. Mitä toivon mukaan hakee. Mitä uhri itse sanoo? Uhri sanoi, että tässä on huomattavasti kivempi olla, kun toi käsi tonne taakse väännetty. Joo, siis se on. Se oli se. Henki kulkee Ja siis siinä. periaatteessa tästähän voi niinku kääntää vielä enemmän lantio näin. Niin. Joo. Niin aivan. Niin, että se ei se. Ja sitten tätä kättä voi laittaa tänne alle ja käsiä alle, että saa sen paremman jos. Noita. Niin. Mutta se ei herännyt tajuttomuudesta. Se ei herännyt tajuttomuudesta ja se, että mulla on sellainen tieto, että täällä piti olla 2. Okei. Mä en tiedä, onko tällä sukalla mitään osuutta tähän Tämä asiaan. on minun kamerapussi. Ai se on sun kamerapussi. Eli se oli ensin tämmönen